täällä kotimaassa on vaadittu eroanne. Mitä te vastaatte näihin vaatimuksiin? Sopii yrittää. Mitä vastaatte näihin vaatimuksiin, eroatteko? Sinä turpa kiinni nyt! Miten olette voinut ottaa vastaan nuorisotyöhön tarkoitettua julkista rahaa? Ai minä vai? Oletteko omasta mielestänne tehnyt mitään virhettä? No ei kai! Kysymyksen, että hallituksen todellinen johtaja on Jyrki Katainen. Se petti mua! Millä perusteella hallitus on nyt toimintakykyinen? Ja mitä vastaatte kansalaisille, jotka syyttävät monissa paikoin teitä valehtelusta? Mä en vastaa seurauksista. Sitten. Miksi tämä naurettava käytäntö? Miksi ette vastaa? Mä en vastaa seurauksista. Vanhanen patosi kysymystulvaa pitämällä pitkän luennon vaalirahoituksen historiasta ja nykypäivästä. Siinä sivussa hän paheksui myös Amerikoista kotisuomeen kantautunutta uutisointia. Ei se ole mitään varastamista, jos järjestää tuttaville 30 euroa. Erota. En ole niin sanonut. Aiotteko? Höpö. Ja katsokaapa samalla kaakeleita. Keskustelu ja sen seurauksena äänestys. Uskon, että sekä pääministeri että hallitus pärjäävät tässä keskustelussa. Vanhanen sentään suostui pitämään huolestuttavina epäilyjä nuorisosäätiön jakamien vaalitukien laillisuudesta. Vanhanen sanoo saaneensa säätiöstä omalla puheenjohtajakaudellaan arviolta 5-6 tuhatta euroa. Niin on, ja ottanut lisää velkaa. Ja sitä paitsi vielä varastaakin. Mutta se pitää nyt ensin käydä lävitse vasta sitten. Mitä siitä seuraa, jos todetaan, että se on ollut lainvastaista? Ei se ole mitään varastamista, jos järjestää tuttaville 30 euroa. Oi. Joo, katsotaan nyt loppuun saakka. Suurin osa kysymyksistä jäi lopulta vastaamatta, kun reissaamisen riuduttama pääministeri poistui kotiin lepäämään. Kengänkuva persuksiin, tuliko selväksi?